Morjes vaan kaikille, tämmönen lauantai-striimi jos nyt. Porukka varmasti on kuullut pelistä Undertale. Mä ainakin on kuullut siitä vähän liikaakin, niin mä ajattelin nyt vähän tsekata, että minkälainen peli on kyseessä. Huomenna on sunnuntai. Ei teillä parempaa tekemistä ole. Tulkaa striimiin chillaamaan, mä pistän linkin tuonne kuvaukseen. Alkaa jossakin tuossa 9:00. Morjes!